demoan tässä vähän, miten tämä Haitarin standardipassohomma pelaa. Niin tässä on tämmösiä vinorivejä kukin aina niin kuin yhtä perussäveltä varten. Ja jos kappale menee vaikka C-duurissa tai C-mollissa, niin tältä pitää ensin hakea se C-rivi. Sormella mennään tätä riviä, ei tuota palkeenpuolimaista, vaan tätä. Ja usein näissä C on täällä keskellä, tai C on aina täällä keskellä, ja siinä on usein vielä semmoinen karhennus. Eli tuosta löytyy C-basso. Ja siitä vierestä löytyy C-duuri. Ja C-molli samalta riviltä. C7. Ja tästä vielä C-dim. Ja sitten nämä rivit on taas keskenään järjestelty kvinttiympyrän mukaan niin, että jos tässä on nyt C, tästä löytyy G ja tästä F, jolloin tästä lähtee sitten soinutus näin. Ja tämä sama homma, että jos tämä lähtisikin G:stä, niin sama kuvio pelaa siinäkin. Sormet vain siirretään sille kohdalle. Nyt mä otan tämän täältä E-mollista. Tällä voi soittaa myöskin tämmöistä niin kuin vaihtobassoa. Koska se perussävel löytyy tuosta ja siitä kvintti. Ja sama juttu täällä. Uloin rivi sitten on aina niin kuin terssin ylempänä kuin tää perussävel. C. Eli tuosta ihan vierekkäin löytyy C, E, G, C. Ja näilläkin voi soittaa tietynlaisia tämmöisiä bassokuvioita. Ja se on sama kuvio aina sitten, kun sen oppii niin toisessakin paikassa. Ja sama. Thank you.